Tämä on Elämäkertori-podcast. Minä olen Sanna Seikosalo. Tänään jutellaan elämästä ja elämäntarinoista ravintolayrittäjä Jamie Acostan kanssa. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Ihan mahtavaa, että löysit lopulta tänne. Joo, kyllä. Nyt vielä uudestaan pahoittelut, pitää kamerallekin sanoa. Että eilen viimeksi illalla puhuttiin tästä ja mä sitten kävin vähän höntsäämässä jääkiekkoa tuossa kaverin kanssa ja pääsi vähän unohtumaan. Kun se on hyvä tässä niin kuin heti ensimmäisen opetuksen, että kaikki vaan kalenteriin ja herätyskellot. Ja varsinkin kun tällä viimeitinkaan itse sopii tulevansa, niin sitten pitää No mutta sitten toisaalta sä oot nyt lämmitellyt valmiiksi, että näinkin voi tämä homma hoitaa. Totta. Ei tarvitse jännittää, kun käy vähän höntsää pohjalle. Ja tänään me puhutaan sun yrittäjyydestä ja sun tarinasta ja sun tavasta elää elämää, niin tästä tuli nyt ihan hyvä tämmöinen maistiaine. Joo, tää on aika hyvä tämmöinen startti, että ei tässä nyt hirveästi tarvii niinku, ja kannatakaan mun mielestä valmistautua, että just sillain pitääkin mun mielestä. Elät ilman kalenteria? Et sä käytä kalenteria siis ollenkaan? Käytän. Yritän käyttää ehkä parempi. Vähän ehkä hakee muotoa vai se, että mikä kalenteri. Mä oon huomannut, että fyysinen kalenteri olisi niinku kivempi, mutta sit se ei ole aina mukana, mikä on vähän ongelma. Ja sit mä aina päädyin sit kuitenkin käyttää jotain Google-kalenteria, mutta sitten taas Google-kalenteria mä en muista laittaa samalla tavalla kuin niinku kirjaa. Mua kiinnostaa ihan hirveästi semmoinen asia, kun mä tiedän, sä oot joskus kertonut, että sä kirjoitat paljon päiväkirjaa. Ja mulla on itselläni kaikki paikat kotona pinoittain notebookeja ja sitten mä myös on 3 viimeistä vuotta pitänyt tuossa kännykässä semmoista sanelupäiväkirjaa, eli se on tosi tärkeä juttu mulle. Niin kerro mulle vähän, että miten sä kirjoitat päiväkirjaa? Joo, ehkä mä voisin kertoa eka, että miten mä niinku kirjoitin päiväkirjaa aiemmin. No, mä oon tosi semmonen, pakko saada se niinku fyysinen kynä käteen ja niinku notebook ja ehkä ennen kaikkea niinku, mä kirjoitan silloin, kun mä koen tosi vahvoja tunteita, eli niinku tunteita, eli sillä niinku tunteiden ääripäissä. Eli aina kun tosi vahvasti joku fiilis ja muuta, niin silloin on niinku semmoinen, että se auttaa mua tietyllä purkaa ja käsittelee sitä ja reflektoimaan. Et jos jossain leffoissa vaikka ollaan sillä, että hei rakas päiväkirja, tänään teen tätä ja tätä, niin se ei ehkä niinku mulle itselle sillain toimi, että mä en ehkä koe, että mä näen sen, että siinkin voisi olla arvoa, että dokumentoisi omaa elämää. Mulle se ehkä dokumentointi tapahtuu vähän eri tavalla sitten kuitenkin. Niin se on ehkä mulle semmoinen niinku kehitystyökalu tietyllä tavalla. Ja hauskaa sillain, että tässä just tänä vuonnakin, niin mulla on siis mennyt 4 viikkoa. Että mä kirjoitan niinku tosi paljon oikeasti. Ja jotenkin sitten mä tuossa kesällä löysin siis, tää nyt on maksettu mainos, mutta semmoinen kuin Remarkable 2, semmoinen tablettilaite. Se on semmoinen niinku mikä tuntuu ihan paperilta. Joo, digital paper, ja sit sä pystyt niinku saamaan sen cloudiin tarvittaessa sen tekstin ja muuttamaan sen sun käsikirjoituksen tekstiksi. Ja siinä on tosi paljon niinku tekkiä siinä laitteessa, ja se on siis ihan huikea. Se on niinku käytössä notebook, missä on loputtomasti sivuja. Ja se tuntuu siis ihan kynäpaperi jutulta, niin se on ollut kyllä ihan niinku huikea pelastus, ja kyllä sitä on tullut myös sitten huomannut, kun se on siinä ja ne kaikki kansiot on siellä, missä sun tekstit on, niin sitten sitä pystyy periaatteessa myöskin jaottelemaan vähän selkeämmin sitä, että jos sulla tulee jotain semmoisia havainnointeja ja muuta, että okei, nyt mä oon hokannut tämmöisiä juttuja, kun mä koen tämmöisiä asioita, niin sit sä pystyt niinku käsittelemään niitä vielä paremmin, kun ne on silleen löydettävissä helpommin ne tekstit ja muuta. Niin sinne tulee joku rakenne, sä saat laitettua vähän niin kuin folderoimaan. Joo, sä pystyt folderoimaan kaikkea. Että aina mä lähden sillä... Aika järjestelmällinen päiväkirjan täyttäjä. Mä oon huomannut, että mä lähdin sillä, kun mä ostin se, niin mä lähdin sillä, että mä laitan niinku kuukausittain niinku heinäkuussa mä hommasin sinne heinä, elo, syys, loka. Mutta sitten aika nopeasti siinä varmaan oikeasti jo tokas kuukaudessa mä huomasin, että alkoi vaan menee sellaiseksi, että sitten mä aloin niinku yhdistellä jostain niitä niinku foldereita toisiin, kun mä huomasin, että ne niinku liittyy johonkin tiettyyn asia-aiheeseen. Ja, mutta se on aika siistiä. Kyllä niinku suosittelen vahvasti kaikille niinku, siis kirjoittamaan. Et aika harvalle oikeasti kirjoittaminen on semmoista luonnollista, mutta eihän se ole kellekään, ellei sitä ala vaan tekemään. No hei, mielenkiintoinen huomio. Tosi terapeuttista. Hei, me palataan tähän vielä, mutta nyt on ihan pakko tähän alkuun, jotta jengi tietää, että kuka täällä oikein onkaan. Jamie from the Blocki. Joo. Sä et ole varmaan koskaan ennen kuullut tätä läppää. Haha, mä oon niin hauska. Niin miten susta tuli Jamie from the Blocki? Kerro sun yrittäjätarina tähän taustalle. Koitetaan tiivistää. No, sehän on lähtenyt
alun perin siitä, että on kasvanut tosi onnekkaassa, niin kuin, mitähän mä sanoisin tämän silleen fiksusti. On ollut tosi onnekas, että on päässyt näkemään tosi läheltä oman äitin, niin kuin, no, on ollut nuori äiti, ollut aika vähän varmasti, niin kuin, millä niin kuin lähtee liikkeelle silloin aikoinaan. Ja samalla kun mua on niin kuin kasvatettu, niin on päässyt näkemään sen, kun äiti on samalla niin kuin rakentunut omaa uraa niin kuin IT-markkinointialalla ja tehnyt projektipäällikön töitä ja erinäköisiä tiiminvetohommia päässyt tekemään. Ja sitten ehkä kun vähän vanheni, niin sitten siinä pääsi niin kuin aina nuoren teininä, niin pääsi niin kuin kaikki Punavuoren startup-elämää näkee vähän virkkareiden muodossa ja pääsi sinne mukaan, ja tällaisia juttuja. Et se oli tosi siistiä. Mä olisin, että wow. Niin sun äitin kautta oot päässyt niihin, että hän on ollut niissä ympyröissä mukana. Joo, että se oli tosi siistiä sillä miettiä, että okei, 13-14-vuotiaana vaikka, niin sun niinku käsitys siitä, että joo, että sä hengaat niinku kavereiden kanssa sitten semmoisia niinku ryhmäympäristöjä, niin sulla on ehkä futisjengissä. No, ehkä mulle se oli se, että niinku futisjengissä ja niin se oli siistiä nähdä, että okei, että tämmöistä niinku periaatteessa samaa voi saada niinku sit myös työelämässä, niin se on varmasti niinku siitä lähtien sitten tullut semmoinen, että vitsi, että olisi niinku siistiä tehdä samanlaisia juttuja ja nähdä päästä niinku tekemään tuommoisten siistien tyyppien kanssa niinku tollaisia hommia. Ja sit aika makeeta. Joo, tästä on varmaan jäänyt tämmöinen joku kipinä. Kyllä se on tosi vahvasti sieltä lähtenyt. Ja sitten jossain vaiheessa sitten kilpaurheilu ehkä vaihtui siihen uraraketointiin sitten ja oli tosi selkeät tosi nuoresta asti, mikä on ehkä silleen aika niinku, en mä tiedä, vähän ehkä outoa, en mä tiedä. Oli vaikea ehkä löytää semmoisia ihmisiä, joiden kanssa rileettaa, koska ei sen ikäisen niinku ollut ihmisiä, jotka tietyllä tavalla samalla tavalla näkee asioita. No, miten sun kaverit näki? No ei ehkä tullut vaan puhuttu töistä. Käydään vaan koulu ja sitten tehdään jotain? Pelattiin futista, käytiin bileissä ja sitten taas mulle ehkä ne intressit oli enemmän se, että vitsi, että kun pääsisi jonnekin koordinaattoriksi tai vähän jotain vetää jonkun firman sometileitä tai jotain tällaista. Tiimiä. Joo, kaikkea tällaista. Sitten mä oon niinku käytännössä, jos miettii sitä mun niinku urarakennet siitä, niin kyllä se on tosi niinku systemaattisesti on aina tähdännyt siihen, tai hakeutunut positioihin, missä mä oon päässyt niinku kehittää sillain itteen ja pääsee ottaa niinku, periaatteessa ihan minkälaista vaan niinku vastuut mulle tarjottaisi, niin mä oon niinku kiinnostunut siitä, koska sitten mä tiedän, että se niinku kehittää mua. Ja mä oon niinku aina nähnyt, että okei, jos mä joskus haluan päästä tekemään projektipäällikön töitä, tämäkin on hauska sillä, että tämä projektipäällikköhomma, niin mennään tuohon kohta, mutta et mulla on aina se, että joo, mä haluan niinku projektipäälliköksi. Vetää tiimejä ja tehdä asiakasprojekteja, asiakasrajapennassa työskentelyä, neuvottelee, että tämmöisiä korkean painetilan myyntivetoisissa ympäristöissä ja näin. Mutta joo, siitä sitten lähti, kävin vaihdossa, sitten mä pääsin sen vaihdon jälkeiseen Jenkeissä, niin pääsin sen saman vaihto-oppilasjärjestön, niin menin sinne töihin ja aika nopeasti sitten ne huomasivat, että mä olin aika hyvä somessa ja pääsin vetämään niiden someen. Että olin niinku somemarkkinointipäällikkön siellä, olin siellä joku vuoden töissä, aika siistiä ja sitten shoutout Rakettitukku, on nyt 3-4 vuotta kävin silloin sitten nuorempana, niin vetää Rakettitukun myyntiprokkiksi, eli sehän toimii vähän niin kuin Frankkeri-tyylillä, että pääsee vetämään niin kuin myyntipistettä ja se on aika kova homma oikeasti. Yrittäjähenkistä. Joo, ehdottomasti, että oikeasti sieltä maksetaan 25% niin kuin provikkaa ja sä myyt 30 tonnia hyvällä tuurilla 4 päivässä, niin saat siitä 25%. Niin kyllä siinä se alkaa vähän motivoida nuorta miestä. Joo, kyllä siinä niin kuin yrittäjähenkisyys niin kuin aika nopeasti heräsi henki, että ei vitsi, että joo, että jos me myydään toinen ton verran enemmän noilla lisämyynneillä, niin se näkyy tämän verran viivan alla, tiedätkö, ja kyllähän se on niinku, se oli kyllä niinku siistiä. Ja Eli tiimiveto lähti sieltä aikaisemmalta ja myyntihenkisyys tuli tuossa viimeistään mukaan ja niinku projektit kiinnostaa ja jonkun pystyttäminen itse. Ehdottomasti joo, että se oli sitten se niinku tommoset niinku pikkupaikoissa mä löysin tommosia vastuualueita, niinku vastuuhommia ja semmosia niinku siistejä juttuja ja sitten ehkä se homma sitten alkoi niinku konkretisoitua sitten ehkä lähempänä sitten sitä, kun pääsi korkeakouluun ja että oli aika tommosia niinku pätkäduuneja päässyt tekemään niinku projektimallisia, missä pääsi toki ottaa isoa vastuuta, mutta sitten mä pääsin, koronahan alkoi 2020, niin. Joo, puoli vuotta sen jälkeen, kun mä aloitin täällä Tampereella tiimijohtamisen ja yrittäjyyden koulun, jota mä tulin tänne opiskelemaan. Niin, sä oot ihan opiskellukin alalla. Joo, yhdistätte varmaan pisteet sitten siitä, mutta joo, korona alkoi ja sitten tuli mahdollisuus päästä
sitten silloin periaatteessa niin kuin kevään lopussa sitten koulu oli jo loppunut silloin, niin päästä Espoon koronarokotuspisteelle niin vetää semmoista niin kuin, vähän niin kuin miettiä sitä asiakaspolkua, että sehän oli ihan täysin uusi projekti, periaatteessa ihan maailma oli ihan mullin malli ja kukaan ei oikein tiennyt, miten sitä hommaa pitäisi tehdä. Ja jonkun piti laittaa pisteitä pystyyn. Joo, että se oli käytännössä siis, aluksi meni sillä, että siellä oli yksi semmoinen turvallisuusalan tyyppi, joka oli munkaan aiemmin ollut toisessa työpaikassa ihan eri hommissa ja oli siellä niinku turvallisuuspäällikkönä Espoon rokotuspisteellä. Ja että hei, että tuutko tänne niinku miettiä vähän mun kanssa tätä hommaa. Ja sitten se vähän eskaloitui aika nopeastikin. Me saatiin aika hyvin toimia se homma niinku Metro-areenan rokotuspisteellä ja kasvoin sitten niin 3 kuukaudessa niin koko Espoon niin asiakaspalvelupäälliköksi koronarokotuspisteellä. Ja käytännössä tarkoitti sitä, että mä niin kehitin sen, miten totta kai yhteistyössä sitten niin head nursejen kanssa ja turvallisuuspäällikön kanssa, mutta että miten sen periaatteessa asiakaspolku toimii ja ihmisillä on aika tosi paljon kuitenkin rokotuskammoja ja muuta. Ja sitten tietyllä tavalla pystyttiin niin kuin tehtiin vaikka semmoinen body-systeemi, että siellä oli tosi tarkat protokollat, että okei, tunnistetaan, jos joku tyyppi on tosi vaikka ahdistunut, jännittynyt muuta. Sitten meillä oli semmoinen body-systeemi, jos ihmisiä tuli, että niinku, ihan niinku vierään niinku juttelee muuta samaa ajatuksia muualle. Meni ihan sen rokotuskoppiin asti sitten mukana. Niin, ja se sujuvoitti sitten sitä kokonaisuutta valtavasti. Joo, että kaikkea niinku tämmöisiä pikkujuttuja sitten pääsi niinku tekemään. Se oli ehkä semmoinen eka semmoinen oikeasti iso, siisti niinku kokemus, missä pääsi tekemään tosi merkityksellistä juttuja, ja se näki joka päivä sen niin arvon siinä työssä, että okei, että mä oon oikeasti aika hyvä tässä, ja sitten se, että se vaikuttaa, niin kuin, no me rokotettiin niin kuin 60 000 ihmistä viikossa, niin 60 000 viikossa, 60 000 ihmiseen viikossa pääsi vaikuttamaan tuolla tavalla, plus sitten siihen niin kuin sun omaan työporukkaan ja siihen heidän hyvinvointiin, ja siis se oli sieltä tuli asiakaspalvelu, sieltä tuli konseptointia, asiakaspolun kehitystä, monenlaisia juttuja. Joo, palvelumuotoilun koko oppimäärä viikossa tai viikoissa. Kyllä, ehdottomasti. Ja sitten ennen kaikkea siinä saa ehkä semmoisen oikeasti ekaa kertaa semmoisen oikeasti kunnon niin kuin esimiesasematehtävä niin kuin kokemukseen. Että jos vaikka, onko tämä niin kuin normaali livessä lukee vaikka jotain recommendationit, mutta tuossa vaikka kaikki nämä on niin kuin sieltä mun vanhoilta työntekijöiltä, niin ihan vaikka sokkona luo vaikka eka tai toka tai kolmas siitä. Niin. Jamie is a talented team leader who is able to motivate his team with his enthusiastic and positive mindset. No ihan kaiken pystyn allekirjoittamaan itsekin jo tämän lyhyen tuttavuutemme perusteella. Joo, tässä kehutaan sun team lead-taitoja ja miten sä näet kaikki yksilöinä ja pystyt niinku kiinnittämään huomiota silti niinku jokaisen omiin yksilöllisiin tarpeisiin ja kokonaisuuteen samalla. Niin. Kyllä se oli niinku tosi sykähdyttävä positio ja sitten siitä jatkoin sitten opinnot loppuun ja niin pitäisikö me nyt ehkä mennä siihen alkuperäiseen kysymykseen takaisin, miten mä pääsin blogille. Niin, miten me tästä yhdistetään nämä pisteet, että päästään blogkiin? Miten tämä, niinku, kaikki nämä, sä oot keräillyt matkan varrella tämmöisiä niinku, tiettyjä oppeja tietystä positioista, mutta jotenkin sitten kaikki tulee yhteen, kun sä perustit kaveris kanssa blogin. Uusin teokseni Strategi, Kari Neilimon ura ja elämä saatavilla nyt kaupoissa ja äänikirjapalveluissa. Saat 25% alennuksen kirja.fi verkkokaupasta koodilla Strategi25. Kerro vähän, mikä on bloggi ja miten se sai alkunsa. Joo, siis aika supistettuhan tämä mun työ oikeasti, ja tässä on vaikka mitä kaikkia paikkoja ollut. Sitten oli myös Atea-nimisessä IT-yrityksessä oli projektipäällikkönä ja hirveän isoissa kengissä ja kauheasti myyntipainetta ja tällaista hommaa, niin sieltä on tullut niinku aika kovasta mankelista päässyt niinku kasvaa erinäköisissä paikoissa, niin kuin tuossa aiemmin sanoin. Niin näkee kaikenlaista ja kokea kaikenlaista. Ja sitten päädyin tämmöiseen ravintola-startuppiin töihin. Heillä oli siis muutama ravintola tässä Tampereella ja lähdin sitten niinku käytännössä tekemään semmoista henkilöstövuokraustoimintaa siellä ja niinku soittelin ravintoloihin. Miten ravintoloihin? Joo, ravintoloihin siis henkilöstöä jo. Meillä oli siis tosi isoissa, niinku, ei varmastikaan näillä podcastissa kannata nimi droppaa, mutta oli niinku isoissa ravintoloissa ympäri Tamperetta oli työntekijöitä ja huomasi siinä jo, että okei, että kun mulla on ollut paljon kokemusta eri aloilta, niin sitten oli tosi paljon siinä vaiheessa hyötyä, että mä pystyin ehkä huomaa aika nopeasti sen, että ravintolalla ei ole sellaista niinku samanlaista, niinku, no vaikka
Niin, no jos miettii, Suomihan on tosi niin kuin edelläkävijä niin kuin IT-alalla ja niin kuin tuossa niin kuin ketterässä työskentelyssä ja muuta, niin mä oon sitä periaatteessa niin kuin sitä päässyt näkemään sieltä äidin kautta, sitten sitä kautta omien töiden kautta inspiroinut tosi paljon, tuonut niitä samoja juttuja niihin juttuihin. Ja tämä rokotusasiakaspolku. Eka kertaa mä pääsin siihen rokotuspisteen tuomaan sitä hommaa, että on semmoista ketterää johtamista sinne, että tosi paljon niin kuin tiimipäiviä, tämmöisiä juttuja, mitä ei ikinä sote-alalla ollut. Sitten mä toin sen saman periaatteessa siihen, että sitten vähän erinäköisen, että se oli vähän yksinäisempää hommaa se henkilöstövuokra, sitten mä olin itse niin kuin account managerin siinä. Niin se paljon B2B:tä, mutta sitten kun mä toin siihen sen saman niin tatsia ja sen niin ihmisläheisyyden sen, että mä menin paikan päälle niin tapaan niitä niin asiakkaita ja näkee, että okei, millaisia ihmisiä ne oikeasti tarvii, niin mä pystyin tekemään semmoista niin kuin, vähän niin kuin pelirakentaa semmoista niin kuin pisteiden yhdistöä, että mä löysin jonkun tosi hyvän tyypin, niin mulla tulee heti mieleen, että okei, se sopisi ihan sika hyvin tänne paikkaan. Mutta sitten noiden muiden kautta niin oli helppo luoda se niin kuin luottamus sille asiakkaalle ja sitten sille niin kuin työntekijälle, että ne niin kuin luottaa siihen, että mä niin kuin on kartalla ja niin kuin on hyvä tässä. Ja sitten sä toit tämän sinne ravintola-alalle siinä startupissa. Joo, siitä mä innostuin, että mä olin, että wow, että okei, itse asiassa tämä ravintolahomma on aika siistiä, että joo, nyt mä vaan välitän työntekijöitä, mutta sitten mä olin silleen, että okei, että kuitenkin se pointti siinä, että mä välitän sen työntekijän sinne paikkaan ja että se on sopiva sinne paikkaan on se, että hän pystyy pärjäämään siellä niin kuin paikassa niin kuin tosi hyvin ja vaikuttaa niihin asiakkaisiin, jotka siellä ravintolassa käy. Ja sitten taas tästä tullaan taas siihen, mitä mä sanoin tästä rokotuspisteeltä, että pystyy niin kuin vaikuttaa niin kuin satoihin tuhansiin, ellei 10 000 ihmisiin sillä niin kuin palvelulla, mitä te teette. Ravintolahan on mun mielestä, mä näen, että ravintola on niin kuin palvelu kuitenkin. Et vaikka sillä on tuote, mitä myydään, niin se on niin kuin palvelu. Ja no, tää alkoi pyöriä mun mielessä. Ja sieltä siis, jotain siellä oli pielessä tai joku siinä kaihersi siinä tekemisessä, että sä halusit korjata jotain. Joo, tai tehdä eri tavalla. Kyllä, siis paljon asioita, mitä niin kuin mun mielestä piti tehdä eri tavalla, mä lähdin tekemään ja sit sai tosi hyvin niin kuin palautetta ja semmoista niin kuin näki niitä tuloksia siitä. Mitä esimerkiksi sun mielestä piti ehdottomasti tehdä eri tavalla? No ihan ehdottomasti, niin mun mielestä se ei ole mikään ihme se, että minkä takia talentti lähtee ravintolalta pois. Jos miettii sitä, että nyt päästään muuten ytimään huomaan niin kuin heti, että mun mielestä siis ravintola-alalla ei keskitytä siihen niihin ketteriin johtamismenetelmiin, tiimijohtamiseen ja siihen, että miten niitä tiimejä oikeasti vedetään, miten se talentti pidetään talossa, miten ne palvelut muotoillaan sillain, että ne asiakkaat tulee ei pelkästään sen kerran, vaan ne tulee uudestaan ja ne kertoo kaverille siitä. Eli mun mielestä tosi paljon semmoista niinku kehittämistä siinä, että miten asiat tehdään. Siellä on tosi paljon vanhan liiton tekijöitä edelleen, on niitä perheravintoloita ja muita, mitkä toimii, jotkut toimii. Mietitään vaikka Pizzeria Napoli, niitä ei tarvitse muuttaa mitään seuraavaan 50 vuoteen, kun se on niin. Älkää muuttako Napolis mitään. Ei. Mutta sitten on tietysti paljon taas ravintoloita, mitä totta kai ei voi tällä nimellä sanoa, mutta on niinku paljon sitten taas ravintoloita, jotka niinku arvot on siellä, missä ei pidä, ja sitten se tietotaito siitä niin kuin operatiivisesta toiminnasta ei riitä se, että sä saat tehdä hyvää ruokaa oikeasti. Niin, se ei ole, ihmiset ei mene ravintoloihin välttämättä edes ruoan takia enää nykyään. Et se on se niin kuin kokemus ja se, että sä pystyt tuomaan semmoisen, fasilitoimaan niin kuin paikan, missä pystyy luomaan niin kuin kokemuksia ja niin kuin luomaan niin kuin juttuja, mistä niin kuin kokee jotain tunteita. Et se on niin kuin mun mielestä aika siistiä. Jos nyt mennään siihen, että miten blokki syntyi, niin tämmöisiä ajatuksia mulla niinku tuli tosi vahvasti. Ja sitten mulla aukesi niinku mahdollisuus siitä, että sen saman yrityksen alla, jos mä olin töissä, niin heillä ei ollut niinku resursseja niinku pyörittää semmoista. Niillä oli semmoinen vuokrasopimus yhdessä paikassa ja se olisi lopetettu se paikka, jos se joku sitä olisi ostanut. Mulle sanottiin, että hei, jos löydät niinku tähän niinku seuraava vetäjä, joka ostaa tämän paikan, niin saat sitten niinku provikkaa. Ja sit siinä alkoi heti jotenkin loksahtelemaan sitä. Periaatteessa kun miettii, niin mulla ei ole mitään niinku turvaa vähän niinku tulevaisuudessa tässä duunissa. Ja tämä ei ole ehkä ihan kuitenkaan sitä, mitä mä haluan tehdä, mutta mä innostun hirveästi ja sitten se vähän jotenkin katto koko ajan iskeä vastaan, että mitä jos mä niinku ottaisin ton paikan, mä voisin tehdä kaikki näitä asioita tossa ja lähteä rakentamaan itse paikkaa, missä mä voin olla töissä vaikka seuraan, loppuelämä vaikka. Ja sitten mä vaan olisin, että vitsi. Ja sit miten sä teit sen päätöksen? Muistatko sä niinku paikan tai niitä fiiliksiä? Mähän lähdin aluksi etsiä siihen sitä porukkaa niinku oikeasti, että kyllä mä niinku aluksi niinku mistä lähdit liikkeelle? Niitä siis siitä kun annettiin tarjous, että saat provikkaa, saat myytyä, niin kyllähän mä lähdin eka etsiä sitä porukkaa. Ja sitten mä tapasin Juhon, mun yhtiökumppani, joka oli yhdessä semmoisessa kokoonpanossa, jotka oli vähän niinku kiinnostuneet. Ja sitten huomattiin siinä niinku tapaamisissa vaan, että Juhonkaan niinku klikkasi ihan niinku superhyvin. Et
Juho on tosi semmoinen, siis on vähän raksapohjaa historiassa ja on vähän niin kuin, on kirjanpitäjä ja tosi rauhallinen tyyppi, ei ole mitään egoa sillä ihmisellä ja antaa tilaa ja mä oon kuitenkin ihminen, joka ehkä tarvii vähän sitä tilaa kuitenkin. Niin tai otat tilaa. Niin, otan tilaa, mutta sitten tiedät, niin, mutta joo, sit siinä vaan asiat johti toiseen ja mä ilmoitin sitten sinne sen aikaiselle työnantajalle, että nyt tässä kävi sillä, että mä ostan tän itse, että me lähdetään Juhonkaan tekemään ja yrittivät kyllä pitää kiinni musta ja sanoin, että ei toi nyt ole niin pieni juttu sulle ja muuta, mutta sitten kun jotenkin mä näin se potentiaali siihen heti, että joo, se on pieni juttu, kun te olette sitä tehnyt, niin. mutta mä voisin tehdä sen itse niin kuin iso juttu ja se on kyllä mennyt just silleen, kun mä niin kuin ja tästä on nyt kolme vuotta. Tai joo, vähän yli 3 vuotta, joo. No niin. Joo. Mahtavaa. Ja siitä tuli siis Blokki. Kerro vielä lyhyesti, että mitä Blokki on nyt. Joo, eli Blokki on konttiravintolaketju. Ollaan vahvasti nyt 2 vuoden, oltiin 2 vuotta, tehtiin sitä. Ekana vuonna oli se 1 lokaatio, mikä me ostettiin. Tokana vuonna sitten skaalattiin 3 lokaatioa. Et meillä oli Sorsapuistossa, tuossa Tampereen, kaikki on siis Tampereella nämä meidän pisteet. Joo, Tampereen keskustassa Sorsapuistossa oli sitten toinen, avattiin sinne ja sitten Härmälärantaan 3. Ja siinä sitten maksettiin paljon totta kai oppirahoja nopeasta skaalaamisesta ja oltiin aika väsyneet sitten syksyllä. Ja syksyllä sitten kirjoitettiin vielä opinnäytetyöt ja valmistuttiin koulusta. Ja nyt sitten 3. vuotena, niin, eli tämä just kulunut kesä, niin hävittiin sitten kilpailutus tuosta Härmälärannasta, muutettiin pikkasen meidän niin kuin palvelumuotoiluun ja keskityttiin enemmän tuohon meidän Hieranrannan pisteeseen, joka on meidän lippulaiva. Saatiin sinne sauna, saatiin sinne iso terassi. Meillä on siellä 80 asiakaspaikkaa siinä ulkona ja meidän liikevaihto nyt kasvoi tämän 3. vuotena, vaikka meillä oli 1 ravintola vähemmän. Eli niin, se kertoo asioita on tehty oikein. Kyllä, että se kertoo. Ja se on jotenkin todella makea. Me juteltiin täällä, pääsin käymään siellä ja pääsin maistamaan mahtavia loaded friesia ja muuta safkaa siinä otettiin ja juteltiin, niin jotenkin se, että kun te löysitte sen paikan, niin sitten alkoi vaan niinku ideoita pulppuamaan ja siellä kun katselit ympärillesi, niin sitten sä vähän näit niinku jonkun tehtaan seinä, että tohon voisi pistää leffaillan ja kaikkea tämmöisiä. Ja siellä on ollut bändejä ja siellä on niinku erilaisia konsepteja, olet kokeillut kesäaikana. Joo, siis ihan superisti kaikkea. Et nyt niinku, jos lähdettiin aiemmin siitä, sehän oli semmoinen pikku kioski, grilli, olevinaa. Mulle grilli, kioski, sanat, kananuketti, on niinku ketsuppi, on niinku tosi punaisia lippui. Ketsuppi tuo suomalainen arkivihannes. Joo, että heti on niinku 2 ekaa vuotta, niin koko ajan me oli vaan se, että me halutaan niinku tehdä ravintolasijasta palvelu, me halutaan luoda tapahtumia, kulttuuria, semmoista, että se juttu, minkä takia ihmiset haluaisi tulla. Joo. Koska sä saat halvempaa kaljaa aina jostakin. Terasseja on satoja tuolla kaupungilla. Minkä takia ne tulisi meille? Niin mä oon koko ajan nähnyt se, että se on se, että me pystytään luomaan niitä tunteita, me pystytään luomaan niitä kokemuksia, fasilitoimaan paikka, johon sä haluat tulla viettää sen sun kesäiltas tai kesäpäiväsi, ihan sama. Ja 2 ekaa vuotta sitä työstettiin, meillä oli vaikka mitä kaikkea, järkättiin Karvalakki-meiningillä keikkaa ja Jami Faltinilla debyyttialbumikeikka-konserttia siellä ja kaikenlaista, mutta sitten nyt tänä vuonna se niinku kaikki klikkas ja se nyt näkyy totta kai myös tuossa niinku liikevaihdossa ja kaikessa niinku, nyt jotenkin niinku, nyt se niinku homma jotenkin alkoi skulaa, että meillä oli se iso miljöö, meillä oli siellä sauna, meillä oli joka päivä oli yleissaunavuoro siellä 5 € päässä ja sauna siis buukattiin ihan täyteen joka päivä kesällä käytännössä ja oli paljon siellä sitten ja että siellä on niinku periaatteessa kohderyhmä sille niinku paljuhommalle ja saunahommalle. Sitten siellä on paljon ihmisiä, jotka tuli ihan vaan syömään, niin kuin aina tullut tähänkin asti, se mikä meillä on aina se sama kohderyhmä ollut. Ja sitten meillä on nyt uutena, sitten kun me tuotiin niitä kaikkia muita juttuja, tuotiin niinku sinne esimerkiksi joka tiistai DJ Tuesday, tuotiin ihmisiä, jotka tuli sinne, että se bilettää niinku, kuuntelee musiikkia iltaisin ja sellaista porukkaa. Saatiin sitten semmoinen illan
viettopaikka, mitä me ei ollut ennen onnistuttu tekemään. Sitten lisättiin DJ Tuesday lisäksi vähän semmoisia akustisia live-vetoita, ja se joku tuli soittaa itsekin, soitin kitaraa ja lauloin siellä aika usein viikonloppuisin, ja ihmisiä tuli paljon niin kuin pelkästään sen takia. Ja sitten oli noin ulkoilma-leffa, teatterihommia, wine tastingia, viini oli ihan, sitten se viimeinen juttu oli just se, että löydettiin sitten tämmöinen niinku viini-niche kanssa, että on tosi iso tarve niinku paikalle, mistä saa niinku oikeasti hyvää viiniä, niin sieltä tulee ihan erilainen niinku kohderyhmä. Yhtäkkiä sieltä alkaa tulee eri firmojen tyyppejä, niinku, tiedätkö, vähän niinku virkkareille tai aftereille just, ja sieltä alkaa tulee naiskaveriporukoita, jotka tulee niinku istua nimenomaan meille viinille, koska ne tietää, että mistä ne ei saa yhtä tavalla vaikka natuviineja tai... Just näin. Niin se oli siistiä, että pystyttiin tarjoamaan. Jäikö ensi kesänä toi ratikkalinja valmistua? Joo, kyllä. Siihen tulee vähän niin kuin teitä varten ihan viereen päättäri. Kyllä, siinä on se hierarana. Että ei tarvitse mennä keskustaan enää sitten ei, että jos miettii, että me ollaan tähän asti saatu ilman ratikkaa ihmiset tonne, niin nyt niinku ihmiset siis tulee arviolta niin tuplaantumaan se niinku asiakasvirta ensi kesänä. Siinä on vähän sitä lääniä vielä jäljellä, sä voit. Kyllä, se olisi nyt tarkoitus... Tai kerro, mitä te olette ajatellut, mitä ensi kesänä tapahtuu? No liikaa mä en voi kertoa vielä, mutta joo, kyllä me laajennetaan sitä hommaa, että pakko, että vaikka asiakasmäärä ei tuplaantuisikaan ratikan myötä, niin pitäisi silti laajentaa. Et ei se niin tunnu, että se fasiliteetti riittää meille tällä hetkellä. Et ensi vuonna enemmän fokusta. Nyt se on löytynyt se meidän niin juttu selkeästi. Et aika monihan sanoo, että yrityksillä niin se 3. vuosi on se, kun se breikkaa. Ja sitten kerätään hedelmiä sen jälkeen. Niin nyt se on niin meillä tapahtunut. Ja isompia keikkoja. Ajatus olisi, että 2 kertaa kuussa olisi isompi artisti. Toivotaan, että joku ehkä kuulee tämän, mutta Mallia, Emma ja Matilda, vähän tämän tyyppisiä artisteja. Ja yrittäisiin pitää ne ilmaiskeikkoina nimenomaan. Että tuodaan joku iso artisti ilmaiseksi niin kuin kaikkien nähtäville. Ja sellaista. Wine tastingia lisää. Vähän paremmin järketään DJ-hommat iltaisin. Ja sitten ehkä jotain run clubia päivisin tulee, myös päivisin tulee porukkaa enemmän. Ja kaikkea tällaista. Hei, kuulostaa ihan älyttömän siistiltä. Tähän kohtaan on tosi hyvä päättää tämä jakso. Kyllä. Kiitoksia, kun kuuntelit Elämäkertoria. Kiitos paljon. Minä olen Sanna Seikosalo ja tämä oli Elämäkertori podcast.